Rentukka, eli luhtarentukka, on kirkkaankeltainen kosteiden paikkojen keväällä ja alkukesällä kukkiva kasvi. Se on myrkyllinen. Rentukka kuuluu leinikkikasveihin. Monivuotisen rentukan varret ovat rennot, mehevät ja kasvavat 15-50 senttimetriä pitkiksi. Kaljuvarsi on ontto. Kukat ovat kiiltävän keltaiset, halkaisijaltaan 2-5 senttimetriä ja niissä on yleisimmin 5 terälehteä. Suomessa rentukka kukkii touko-kesäkuussa, pohjoisessa vielä elokuussakin. Suomessa rentukasta tunnetaan 2 ala-lajia, rantarentukka ja purorentukka. Näistä jälkimmäinen on pienempi kokoinen ja kukinnaltaan vaatimattomampi. Rentukka on tyypillinen pohjoisen pallonpuoliskon lauhkeiden vyöhykkeiden laji. Sitä tavataan kaikissa Pohjoismaissa sekä Euroopassa eteläisimpiä osia lukuun ottamatta. Suomessa rentukka on yleinen koko maassa. Alalajeista rantarentukkaa tavataan koko maassa, purorentukkaa puolestaan Kainuussa ja Lapissa. Rentukka kasvaa rehevillä kosteilla alueilla. Sen tyypillisimpiä elinympäristöjä ovat luhdat, ojat, purot, märät niityt, suon reunat ja rehevien metsälampien rannat. Rentukan lehdet ovat myrkyllisiä. Ne voivat aiheuttaa ihmiselle vaihtelevia oireita, kuten polttavaa tunnetta kurkussa, oksentelua, veriripulia, huimausta ja kouristuksia.